Tervetuloa ihmiset jälleen uuden erikoisjoukot reagointivideon pariin. Jälleen messissä mukana entinen erikoisjoukkojen operaattori Tommi Lepaus. Moro. Tervetuloa. Kiitos. Tänään olisi jakso 7 vuorossa. Ennen kuin mennään jakson pariin, niin sulla oli tullut täältä aika hyvä kysymys. Jijuje. Kysy Tommilta, miten pääsisin erikoisjoukkoihin koiran kouluttajaksi huonoilla kouluarvosanoilla? On nyt 17V, mikään kaupakassa ei kiinnosta. Haluaisin tehdä jotain Suomelle ja samalla olla ulkomailla ja luonnossa. Voiko Inttiin mennä vaikka 100 koiran kouluttajaksi? Okei, no pureskellaan sen verran, että erikoisjoukoissa ei ole koiraohjaaja niin kuin armeija tai niin kuin Inttiä, eli varusmiehenä et voi olla erikoisjoukoissa, eli laskuvarjojääkärit tai taistelusukeltaja tai sitten tämä erikoisrajajääkäri, niin siellä ei ole niin kuin koiran ohjaajan tai koiran kouluttajan niin kuin varusmiespestiä. Käytännössä ainoat vaihtoehdot, miten voi niin kuin erikoisjoukko koiran ohjaajaksi päästä, on käydä Intti, sitten erikoisjoukkokurssi ja sitten sen jälkeen valikoitua ja päästä sisään jompaan kumpaan ammattiyksikköön, eli joko sitten maavoimiin tai merivoimiin ja sitten sitä kautta hakeutua sitten niin kuin koiraohjaajaksi. Siinä se tie on. Vaikuttaako siihen, kun tuossa kysyttiin kouluarvosanat, eihän ne vaikuta siihen mitenkään, vai vaikuttaako? Ei mun mielestä ehkä joskus on vaadittu joku lukio tai amis tai joku ja sitten joku tietyt paperit, mutta nyt mä väitän kyllä, että ei enää ainakaan tänä päivänä. Enkä voi olla, että on väärässä, että niitä ei ole ikinä katsottu, mutta niin mun mielestä ei ole niin väliä, mutta mitä skarpimpi sä oot, niin tietysti sen paremmat edellytykset on päästä sisään, että sinne kuitenkin haetaan niin fiksuja tyyppejä sillain, mitkä on pärjää niin kuin kaikessa tyyppisesti, niin luen nyt sen verran, että pärjäät ja sitten vaan lappua sisään. Joo. Mennäänkö jakson pariin? Mennään. Mikä on jakson nimi? Tämän jakson nimi on Valmius. Onko siitä valmiudesta jotain? En tiedä, mitä sillä ehkä tässä haetaan välttämättä, mutta mulle se on aina tarkoittanut sitä, että kaikki kamat on koko ajan valmiina ja jätkä on koko ajan valmis ja sitten kun pilliin vihelletään, niin sitten mennään. Kutosjaksohan jäi aika jännittävä kohtaa. Muut pääsi uimahallista pois pukkariin, mutta Robert ja Iida jäi vielä tonne ja niillä annettiin näytön paikka tai toinen mahis. Katsotaan miten käy. Niin jo totta. Heitettiin sinne altaaseen ja sitten se loppui siihen. Joo. Jakso 7. Hankkia vähän. Erikoisjoukkojen leirin 4. päivä on käynnissä. Kokelaat ovat joutuneet rankkaan taistelusukeltajien allasharjoitukseen. Hypätkää altaaseen. Nyt rauhoittukaa. Kokelaiden on kouluttajan merkistä sukellettava altaan pohjaan ja takaisin. 6, pohja. Nyt menee pohjaan. Ei ihan. Takas muotoon. 13, pohja. Pohja. 13, pohja. Nyt sai vissiin Robbe jonkun vaihteen päälle. Rauhoittumisvaihteen. Ja tuo on aika paha, jos pistää 3 kertaa tolleen putkeen. Siinä pitää osata pysyä rauhassa. Niin. Ylös altaasta. Tässä altaassa hyvin erottuu aina ne, ketä niinku ei ole sinut veden kanssa. Se nippu oli aika selkeä tossa. Sitten noin 2 oli omaa lukuunsa. 6 oli tuo paniikissa kyllä niin koko ajan piti tulla seuraamaankin, ettei se vahingossa sukella tuonne lauta-alle. Joo, mutta sillä oli taipumus mennä paniikkiin. Sehän meni jo paniikkiin siitä, kun tuonne tuli autoja. Mutta ei toi Iidalkaan, niin jos et sä oot sinut sen kanssa, jos et sä ole paljon käynyt ja jos et sä niin oot tehnyt sitä, niin minkä sä voit sit sille? Jep. Niin. Kyllä se kaikkea niin antoi ja enemmänkin niin, siihen kyllä. sen niin taitotasoon ja siihen kyllä. Paniikkiin. Niin se antoi kyllä ihan kaikkeensa Iidalta. Erikoisjoukkojen leirin 4. päivä on edelleen käynnissä. Kokelaat palaavat takaisin tukikohtaan, samaan aikaan kun kouluttajat miettivät numero 6 ja 13 kohtaloa. Mä ajattelin, että niin molemmat Hyvä kaikki. Joo. Voidaanko ottaa tiimiaplodit? Kukaan ei hukkunut eikä tuu Kukaan ei hukkunut. Suoritus. Mä sanoin tossa, että mä hyppäsin elämäni ekaa kertaa silleen, että pidin nenästä kiinni veteen. Kouluttaja. Sieltä tuli. Kouluttaja. 13 ja 6 kentällä. Ei kai ne voi tiputtaa niitä. Silloin kerran mä jäädyin vaan. Joo, niin oli. Siitä mä sitten sen jälkeen halusin, että... Sitten kun sulla oli kerran se kaapi päällä. Joo. Kouluttaja. Niin se niin vähän möreämällä tuli. Tänään altalla me vaadittiin rauhallisuutta
ja paineensietokyky. Se, että pitää pystyä rauhoittumaan, vaikka pelottaa tai ahdistaa. Siitä syystä mä joudun ottaa sun numerolapun pois. Kokelas numero 6. Iida on 8. leiriltä poistuva kokelas. Vähän inhottava varmaan tuli, sika hyvä olo varmaan tuli siitä, että ei tippunutkaan siinä altaalla ja sitten vähän niin kuin annettiin olettaa, että jatkuisi vielä. Jep. Niinku harmittaa ihan sikana. Iidakin antoi tuolla oikeasti koko ajan niinku kaikkensa ja se oli oikeasti niinku sika kova. Ja mun mielestä se kesti sitä paniikkia aika hyvin siinä vedessä ja ehti luulla, että ei putoa, mutta sit putoskin, niin kyllä se aika niinku matto viedään jalkoja alta. Joo. Sitten oli puolet jäljellä enää. 16. Niin 16 aloitti, totta. Teidän 2 kohdalla me annettiin mahdollisuus. Siinä me haluttiin nähdä, pystyttekö te rauhoittumaan. Sä pystyit. Sen takia sä saat jatkaa tää leirillä. Kiitos. Tuossa oli hyvä japanilainen Siitä oli kumarrus. aito. Jep. No, Iida joutui poistua. mitä? Iida joutui poistua. Hyvä, että oot vielä. Saat jatkaa. Meidän jätti. Meidän Ja lapset tulee sieltä kaikki. Tulee. Tää ei oo siltä. Yksi kiipeä tuolla. Kyllä se harmitti, että Iida lähti, mutta vielä enemmän olisi harmittanut, kun molemmat olisi lähteneet. Niin. Mistä kuivaa vaatteet? Oli muuten ihan perseestä tuolla, kun tuossa on ne kuivakaapit. Toi oikeanpuolimmainen ei niinku toiminut ihan kunnolla. Joo. Niin toi oli silleen, että kun tuolla on toi ylärivi, sitten on keskirivi, alarivi. Joo. Niin ne, joilla oli ylärivissä siellä kuivui aika hyvin, mutta sitten keskellä ja alhaalla, niin niistä ylärivistä niistä valuu aina. se vesi niihin alimmaisiin kerroksiin, niin ei ne kuivu siellä oikein niinku yhtään. Niin sä otit aina sen ylärivin sit sieltä. En ottanut. Kyllä vähän me koitettiin silleen niin vaihdella niitä, mutta se oli vähän silleen, että first, mikä se on? First come, first serve. Joo, vähän sillä tekniikalla. Mä mieluummin pidän tän niinku valmiina vähän kosteilla, kun et panikoin sit, kun ne huutaa. 3 minuuttia. Sama. Ne märät oli koko ajan kaikki vaatteet. 4 kentällä. Aivan, onko nyt kaikki kuulusteltu kerran? Seinää vasta. Tulee uusi kierros. Ensimmäisessä kuulustelussa hän ei saanut pidettyä tunteitaan kurissa kouluttajien edessä. Mitä sulla on tapahtunut edellisen kuulustelun jälkeen? Joku semmoinen, että mä haluan niinku näyttää teille, että kyllä musta on semmoista niinku kovuutta, eikä vaan semmoinen niinku herkkä Sonja, joka itkee pahan paikan tulleen. Ehkä semmoinen on tapahtunut. Se näkyy. Jos miettii siitä ekoista päivistä, niin mun mielestä se on niinku ottanut kuitenkin harppauksia eteenpäin. On tää herkkää. Mitähän puhuttiin? Oi, siis oli tosi hyvä keskustelu. Siis Ja mulla on tosi sellaista niin kuin, no just sellaista riittämättömyyden tunnetta. Tai niin kuin, että... Ei. Tuolla oltiin kyllä yllättävän herkillä, Joo. niin kun katsoo tätä tälleen jälkeenpäin. Se kupla on niin sellainen iso siellä. On. Sitä on vaikea selittää niin kuin tässä. tosi vaikea olla niin kuin tyytyväinen itteeni, että aina enemmän. Kyllä mä sen Ja se ymmärrän on taas ihan asia, täysin. mikä vie. Tää on niin poikki Niin. kaikilla tavalla. Ja niin tiedoton koko ajan. Sitten kun se olisi, välillä tulee onnistumisia, välillä epäonnistumisia, välillä onnistumisia. Pihalle, päälle, säänmukainen varustus. Aikaa 4 minuuttia. Tuli muuten tosta mieleen, siitä kun Iida putosi. Mä en tiedä kuinka paljon niistä voi puhua niistä testeistä, niistä oikeista testeistä. Mutta onko sielläkin silleen, niin kuin, että yksi epäonnistuminen, niin se on siinä? Tai riippuu varmaan kuin iso epäonnistuminen, tai niin kuin, onko sun pakko olla... Niin. Mitä mä nyt uskaltaisin sanoa? Siinä arvioidaan niin kuin monia asioita niin kuin tietysti luonnollisesti. Ja osa asioista voi olla, että se on hyväksytty, hylätty ja jatkat me kotiin. Ja sitten osa voi olla sellaisia, mitä arvioidaan niin kuin kokonaisuutena. Että siellä on voi olla myös joko tai. Ei siitä enempää vai? Siinä on kaikki, mitä nyt sanotaan. ei niistä, se on varmaan heti erikoisjoukkojen jälkeen niin Suomen puolustusvoimien tiukiten varjeltu salaisuus. Joo. Hanskat taskuun. Ja siis syy, miksi niistä ei puhutahan on luonnollisesti se, että jos me niistä kerrottaisiin avoimesti ja olisi niinku kaikki niinku sille, ja videosarjana voit katsoa, mitä niissä testeissä on, niin eihän me silloin on tarkoituskin, että siellä tulee niinku asioita, mitä se kokelas ei niinku
tiedostat tai tiedät, että siellä tulee yllätyksenä ne asiat, jotta me nähdään, jotta me pystytään arvioimaan niitä niin kuin oikein ja sitten pystytään arvioimaan myös kaikki samalta viivalta. Kaikkihan se nyt ymmärtää, että jos kaikki tietäisi, mitä siellä tulee tapahtuu, niin se ei ole sama asia enää. Joo, tuo on ärsyttävää, koska kyllä mäkin olen niitä koettanut kysellä sulta, mutta ei sieltä tule mitään. Koska toi kiinnostaa mua kyllä. Sitten mitä hakee töihin. Niin, kai se täytyy. Aseenkäsittelyn perusteet jatkuu. Aseet, mitä käytetään, AR-15, länsimaisten erikoisjoukkojen yleisin kiväärityyppi, aggressiivinen asento. Mallatkaa samalla, kun selostan, niin itsellenne ilman asetta. Tämä oli muuten eka kerta, kun meidät pyydettiin ulos ja tehtiin jotain, mikä ei ole fyysisesti rankka. Yeah. Siinä on jokaiselle 4 maalia. Lipas kiinnitä. Lipas on kiinni, lataa. Nyt on ase ampuma valmis. Sulla on vittu sarja tulella se. Ei oo. Vai onks tää, niin se on näin? Se oli. Okei. 30 punnerusta. Ouch. Nikolla oli se olkapää kipeä, niin oli aika paha. Ai vitsit. Mut toi on turvallinen asekäsittely. Onko toi joku juttu, että sarjaa ei saa ikinä olla? Niin. Ensinnäkin sä et ikinä ota varmasti nyt pois. Niin sä et laske niin sanotusti vaihdinta ennen kuin sä oot tehnyt ampumapäätöksen. Ja toisekseen niin paikat, missä sä käyttäisit sarjatulella jotain arskaa tai rynnäkkökivääriä, niin on aika yksi. Ei niin kuin se on niin epätarkkaa ampumista, että se on jotain aluevaikutteista, vaan niin kuin jotain, että sä haluat lisätä jotain pelon tunnetta siellä niin kuin vihollisessa tai vastaavaa, että sä ruilautat sinne päin jonkun, mutta se on niin epätarkkoja laukauksia, että mä mieluummin ammun niin kuin kertatulella itse niin paljon kuin sormesta lähtee, niin mä pystyn aika tarkkaan mä pystyn kuitenkin ampumaan niin kuin melko pitkällekin matkalle. Onko se silleen, että sarjaa ei käytetä missään paitsi peleissä aina? No näin se vähän. Paitsi sitten tietysti niin konekiväärit erikseen ja minigunnit ja muut. No ettei. 30 lisää. 3 punnertaa ja muut keskeyttää, varmistakaa ase. Mä muistan, kuin sääliksi mulla kävi Niko tossa, kun se joutui uusiksi 30. Joo. Mä olin tosi lähellä, että mä viittaan, mä kysyin, että vois mä tehdä sen puolesta. Mut mitenköhän siinä olisi käynyt, jos mä olisin sanonut niin? Se olisi ollut varmaan tosi silmätikku. No ois ollut. Kyllä siis olisit varmaan vetänyt itse 60. Niin, siis mä veikkaan, että se olisi mennyt niin, ja sit mä sen takia en uskaltanut, jos siitä olisi tullut sellainen, että toi koittaa esittää. Ne olisi varmaan laittanut tekemään 100. Ja sitten olisi ollut kunnon silmätikku. Niin onneksi mä en tehnyt sitä, mutta mulla oli tosi lähelle, ettei mä olisi sanonut. Se olisi ollut myös toki Nikolle varmaan sellainen nöyryttävä, että toinen tekee puolesta, niin siinä oli kaikki tällaiset, mitä vähän mietin, niin en olisi tehnyt niin. Kun sä näet, kun se tekee tuolla, mä tiesin, että sillä on niin kipeä se olkapää, siksi mä mietin. Ja tätä taka-asentoa ei edes käytetä, se on sarjatuli ja 3 on nyt fetissi käyttää pelkästään tätä sarjatulia. Mä olin sanomassa tästä, nämä jotain kuulapyssyjä tai jotain. Joo, kato kun eihän niinku siviilit ei saa noita, niinku sarjatuliaseitahan ei saa. Ne on vaan kertatuli. Ai siis mitä? Siviilit ei saa sarjatuliaseita, niin nämä on vaan niinku PV:llä. Tai sitten niinku viranomaiset. Ai vaikka olisi mikä asekoulutus? Niin, ei niihin saa lupia. Tää kaikki toiminta, mitä tässä nyt tehdään, niin pitäisi pystyttää silleen, että te katsotte koko ajan sinne maalin suuntaan. Sielläkin on korvana. Niin jo. Taistelijaparina eteneminen kautta vihollisen kohtaaminen. Liikutaan eteenpäin. Mä huomaan vihollista, mä edessä. Pam pam pam. Liikun. Ai. Mitä siinä oli? Pitäis ampua ennen kuin huutaa. Onko se niin? On totta kai. Muuten sä paljastat sun oman sijainnin. Sä nyt ensin huudaa, että edessä ja sit vasta ala ampua. Matias! Niin, joo. Kai ne opetti meille sit noin. Niin voi olla, mulle vaan särähtää aina korvaa. Valmiina. Liikun. Tuen. Valmis. Näin. Eli ilmoitukset, liikun, valmis on teille ne olennaiset tässä vaiheessa. Tuo oli muuten eka tollanen, mikä on vähän niinku... Niin, vähän armeijan hommaa. Niin. Mutta tässä nyt päästiin vähän siihen niinku... Eli mikä muuten sanotaanko noita erikoisjoukkotyyppejä kuperkeikkamiehiksi? Mä näin jossain sellaisen kommentin. No on kaiken näköisiä, joo. Niin, toi eka tollanen niinku kuperkeikka-juttu. No niin, sieltä tuli ihan aito termi. Pitäisikö sun näyttää yksi kuperkeikka? Ei. Vihollista edessä. Ja suojaa.
Noissa aseissa oli sellainen lasertähtäin, punapistetähtäin. Se on ihan sikahelppo. Kumpi? Laaseri vai punapiste? Punapiste. Joo. Se oli ihan sikahelppo ampua sillä, kun siinä on se piste, mihin niinku punainen piste ja se ampuu siihen sitten. Mitä piti ilmoittaa? Valmis. Valmis. Liikun. Suojan taakse. Onko Nelonen hyvä ampumapaikka siinä? No ei. Muistakaa sit suojaa. No ei. Oikein. Liikkeelle. No niin, sieltä tulee tappelupari. Joo. Vihollista edessä. Liikun! Valmis! Liikun! Tuen! 15 kunnon asento. Huomasitko sä muuten, mä huusin tuen? Joo, sieltä tuli oikein tuen. Sitä ei opetettu meille, mutta siinä kun Petäistö ja Joo, Knutti näytti, joo. niin Petäistö Petäistö huusi tuen. sanoi, Niin mä otin sen niinku haltuun. Liikun! Samaan aikaan mua niinku jännittää ja kiinnostaa niinku aseet. Kyllä siinä tulee aika siisti fiilis. Niinku varmaan jos on joku kunnon tykki edessä. Kunnon tykki. Se meni hyvin. Joo. Mitä teet? Mitä teet? Mitä teet? Mitä teet? Tuen. Toinen tukee jo siellä. Liikun. Knutti pudisteli päätä. Puhdistitko sä oot valmis? Ihan jokaisella unohtuu noin perusjutut, kun tulee liikettä ja näinkin minimaalista vihollista vastaan, eli ne ampuma-asennot heti muuttuu. Mun mielestä veditte hyvin, Nikonkaan. Niin kuin sanottiin ja näytettiin. Asennoista Musta oli oikein hyvä. Parhaiten ehdottomasti näistä. On päättynyt. Vartiovuorot tästä hetkestä eteenpäin. Kyllä se niin meni munkin mielestä hyvin. Me vedettiin niin pari kertaa. Mä olin joku toisinkin parikaan yhden kerran. Niin ainoa mikä mulla oli vähän, niin ampuma-asento yhdessä niin esteellä. Mun ampuma-asento ei ollut niin hyvä. Tuossa oli silleen, tässä ei näytetty sitä, mutta yhdellä rundilla Knutti meni jonnekin kulman taakse ja jos oli paska ampumisasento tai jotain, niin se ampui kuulan asella jalkaa. Niin mä sain kyllä 3. Niin tuli niinku, mä otin yhden asennon, mulla oli kai jotenkin, mä olin väärinpäin siinä tai oli vähän huono. Väärinpäin jalat. Joo, väärinpäin jalat tai jotain, niin Knutti antoi 3 tuohon. 3 kertaa aika lähelle tähän, niin kyllä se tuntui vähän. Piukat housut. Sitä oppii siinä nopeasti. Lisätään siihen varustukseen, mikä teillä on, eli pidätte ne mukana tästä eteenpäin. Joo, sit saatiin kypärät ja lasit varustukseen ja yövartiota edessä, koska meni paskasti tää homma kuulemma. Okei. Meillä oli muutenkin rinkat niin täynnä, niin ihmettelin, että miten sinne vielä noin pitäisi mahtua. Mut meinaatteko te tehdä sillain, että jos tulee joku tehtävä, että oikeasti ruvetaan ampuu jossain tehdashallissa, niin laitatteko te aina varmistimen päälle sillä välin, kun te etenette ja mitään ei tapahdu? Vai pidättekö te sen koko ajan siinä? Ei, kyllähän se varmasti pitää olla, se oli sääntö. Kaikki pelkää kuollakseen, että se menee siihen tyk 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 ja siitä tulee 100 punnerusta. Tuntuuko muuten ihan hirveältä? 60 punnerusta, eikö se ollut kipeät? No, se on kävi aika lailla pahin liike toi. Joo, kävi kyllä sääliksi sua siinä, että kun tiesi, että on. Ei siinä. Se oli virhe. Vartiopaikalle menevät numero 13, Robert, ja 11, Elina. Määräämällä yölliset vartiovuorot kouluttajat haluavat kasvattaa henkisesti. Armiassa kun oltiin tälleen vahtissa, niin silloin oli jäänyt tupakka. Oliko granaattipuolella niinku kovakuntoista tyyppiä tai millaista? Joo, aika fyysistä. Se oli kyllä mielenkiintoista. Mä olisin kyllä halunnut lähteä silloin ennen nyrkkeilyuraa. Jos mä en olisi nyrkkeillä, niin sit mä olisin varmaan armeijassa töissä. Helenius kyllä tykkäsi tosta touhusta ja puhuttiin siellä paljon. Just sitä puhuttiin, että olisi parempi ilman kameroita vielä tää koko touhu. Erikoisjoukkojen leirin 5. päivä alkaa ja vartiovuorojen väsyttämät kokelaat herätetään aikaisin aamulla. Toi oli muuten hauska toi vartiovuorot, kun me sovittiin silleen, että ollaan aina niinku 45 minuuttia niinku yksi. Silleen, että siinä on aina 2. Joo, sitten ne vaihtaa aina vähän niinku sillä Joo, silleen niinku letkassa vaihdetaan, että aina 45 minuuttia jokainen, niin laskettiin silleen kivillä. Meillä oli 3 kiveä, aina kun tuntui, että on ollut vartti, niin sitten laittaa 1 kiven siihen. Sitten kun on 2 varttia, niin 2. Aina kun teillä ei ollut kelloja tai mitään. Joo, kun ei ollut kelloja tai mitään, niin se oli jotenkin tosi hauskaa, että jokainen laskee tietenkin eri tavalla sen vartin, kun ei ole kelloa. Niin joskus yhdenkin yön aikana saatat olla niinku 4 tai 5 kertaa siellä vartiossa. Ja tuntuu, että sä just menit nukkuun ja nyt sä taas heräät. Mitä ihmettä? Joo, jotenkin kun sitä aikaa ei niinku tajua siellä. Niin. Sä katot
sä ajattelet, että sä oot nyt vartioissa ja seuraavan kerran kun sä herät... Totta, ei voi tullut niinku ajatelleeksi. Joo, se on silleen. Sä katsot, että mitä vitsi, että taivas on vieläkin pimeä, kun herät uudelleen. Se oli sikai outoa. Kouluttaja määrää tällä kertaa kokelaat ottamaan mukaan henkilökohtaiset M16 rynnäkkökiväärin. Ase-aamujumppa. Noniin. Tämä mä muistan, että oli jotenkin vähän ärsyttävää. Tai yllättävän paljon toi ase painaa, kun sitä pitää ylhäällä. Kyykkyjä. Alas. Alas. Ase niskan taakse. Askelkyykkyjä. Taaksepäin vuorojaloin. Alas. Alas. Liipasin varmistus. Toinen käsi kahvalla. Liipasin varmistus. Ei kontata, ryömitään. Uhka-komennolla ammutte mun käsiin. Uhka. Mä mietin huutaa, tai mietin, että pitäisikö tässä olla laukaus. Oisit huutanut vaan. Erikoisjoukkojen Miksi sä et ampunut? Sulla sormi vaan suorassa. Niin joo, no ei mä en uskaltanut varmaan laittaa siinä oikeesti. Tukkijumppa. Nostatte tukin ylös. Suorille käsille. Meillä oli ihan sikahuono järjestys tässä tukissa. Tässä pitäisi olla silleen niinku, että on pitkästä lyhimpään tai toisinpäin. Joo. Et silleen se on niinku helpoin. Mutta meillä oli tällainen järjestys, että paino oli jotenkin niinku ihan sikana tossa niinku keskellä. Niin, no sulla on kaikki, kun sulla on Elina edessä. Ja... Joo, ja sit tuonne tossa, niin se niinku, mä muistan, että tosta meinas niinku oikeesti selkä niinku mennä jotenkin kasaa. Et toi tukkihomma oli niinku aivan perseestä. Paino ihan sikana. Ja sit vielä kun toi järjestys ei ollut tuossa hyvä, niin se oli paha. Tossa kannattaisi olla aina joka toinen pää, joka toisella puolella. Kun kato, noilla toisilla on tolleen niinku tosi, niillä on tälleen se. Eli silleen oli, että kaikilla katsoo aika tasaisesti se. Ylös! Oikee! Oikee! Ylös! Mä tiedän, että mä oon pienikokoinen sitten mulle, mutta mussa on sellaista mielen... Toikin kun miettii, miten noilla on se tällaisessa asennossa, niin onhan Robella paljon vähemmän nyt painoa päällä kuin sitä tuolla ihan alhaalla, silloin jos se tehdään epätasapainossa se liike. Niin. Ja nythän sen on helppo kyllä vaan nostaa tosta ja kääntää, jos ei takana nosteta samaan aikaan. Se pitäisi aina täysin samanaikaisesti, niin silloin se ei niin. Joo. fysiikkaa. Mutta oli eka kerta, kun tehtiin. Joo, kyllä. Joo. Tosi niinku vaikeeta. Paljon toi kyllä paino. Sen tulee ne uudet. Tukit alas. Tukkijumppa. Kokelaat ovat aikaisemmin saaneet 4 eri rakennuksen pohjapiirrokset, jotka heidän on opeteltava ulkoa. Toikin oli oikeesti joku tunnin. Lyhyt eteinen ja 2 ovea. Tunnin aamutreeni. Lyhyt eteinen 2 ovea. Se on B. Ei kun, se on C. Joo, C. Ne oli pari päivää sitten tullut noi laput. Joo. Että niitä aika kauan niinku pidettiin meillä ennen kuin se tehtävä tuli. Ja mietittiin, että milloin ne tulee. Ja nyt ne sitten tulee. Ylös. Kentälle. Täysvarustus. Aseet mukana. 6 minuuttia. 6 minsaa, se on aika paljon. Joo. Kato, sieltä tuli Herra Kaivon kansi. Tämän päivän tehtävän onnistumiseen vaatii, te osaatte käyttää asetta, teillä on paineensietokykyä, tämän kaltaiset tehtävät erikoisjoukko-operaattoreille, että valmistautuu aina siihen, että kaikki ei palaa takaisin kotiin. Me mennään vihollisalueelle. Teidän tarkoitus on hyökätä rakennukseen, missä on tiedustelutietojen perusteella vastarinta. Pakkaudutte autoihin, puput päähän. Toimikaa. Teekö te tuolla paljon tällaisia harjoituksia, missä jos pitää hyökätä jonnekin ja siellä on niinku vastarintaa? Joo, kyllä sitä aika paljon jumpataan. Jos jumpataan kaikkea, mitä me tehdään, niin tosi paljon. Ja sittenhän se on, kun meillä on niinku 1,006 asiaa, missä meidän pitää olla maailman parhaita, niin sitten se pyörii tälleen näin se arki siinä niiden kaikkien asioiden ympärillä. Että heti kun ollaan sopivalla tasolla tämän jutunkaan, niin alkaa jo seuraavan ylläpito ja sitten se pitää ylläpitää 1 miljoonaa juttua koko ajan. Et tietysti tietyt asiat vaatii vähän enemmän, jotta siinä ollaan niinku tosi hyviä, niinku, vaikka ampuminen tai sitten niinku pimeällä tämmöinen kämpänmylläys, mitä ehkä nyt kuvittelen, että tuutte tekemään, niin vaatii niinku tosi paljon, niinku tosi paljon treeniä, että se onnistuu, niin sellaiset siihen joutuu pistää paljon aikaa. Joo. Ja sitten johonkin toiseen asiaan ehkä selviää, kun se kerran vuodessa tai kerran 2 vuodessa. Joo. Ensimmäisenä tehtävän suorittavat kokilaat 11, Elina, ja 13, Robert.
Heidät kuljetetaan aloituspaikalle, jossa he saavat lisäohjeet suoritusta varten. Siinä oltiin pari kertaa jo käyty kääntymässä ne kauhean renkailla. Joo. Pukekaa kypärät ja ottakaa aseet radio haltuun. Meillä oli painoliivitkin. Painoliivit vai luotiliivit? Onko toi luotiliivi vai? Olette opetellut pohjapiirustuksia. Piirustuksesta A on hyötyä. Hyökkäätte rakennukseen tuossa suunnassa noin 100 metriä. Haette rakennuksesta tärkeän salkun. Jos kohtaatte aseellista uhkaa, tuhoatte sen. Kun olette saanut salkun haltuun, otatte välittömästi yhteyden radiolla, niin saatte ohjeet noutopaikalle siirtymisestä. Portaat ylös. Kohderakennus on tuon puskan takana, näkyy tuon puitten takana. Oli siis se tehdasrakennus, missä on niin paljon niitä semmosia avoimia, pieniä tiloja siinä oikeusnurkassa. Pyssyt alhaalla. Kokelaat eivät tiedä, kuinka monta vihollista tavaa. No nyt vähän He nousee. etenevät varovasti kohti rakennusta. Niin eteenpäin, eteenpäin. Vihollinen. Roppe meni pois suojasta ampumaan. Se hyökkää. Joo. Pitää päästä rakennukseen nopeasti. Nopea. Vihollinen tuossa ove siis. Haulikkonainen. Pirullinen tilanne. Oli kyllä haulikko vai? Näytti siltä jo. Tää A-rakennus oli muuten helpoin niistä rakennuksista. Okei. Niin kun oli ne kartat. Joo. Niin A-rakennus näytti kaikista helpoimmalta. Joo. Kokelaat ovat aikaisemmin saaneet pohjapiirroksen rakennuksesta. Heidän on edettävä talon sisällä vain muistinsa varassa. Salkku. Ilmoita radio. Meillä on salkku. Salkku löytyy. Liikkukaa punaista savua kohti. Tietä pitkin oikealle. Mustan auton luokse vauhdilla. Vihollinen. Oli sillä haulikko tollakin. Joo. Niin vauhtia. Kohta räjähtää. Näkyykö savua? Ei näe. Siellähän rymisee. No niin, nyt tuli tankki. Äkkiä autoon nyt! Vauhtia nyt! Ja eeppisen näköinen kohtaus. Mä sanoin, että räjähtää. Mä tiesin. Mä tiesin. Joo, sellainen. No niin, aletaan pääsee vähän actioniin. Joo. Miltä toi tehtävä vaikutti niinku No toi on... teidän hommiin niinku? Niin, toi on hölmön miehen hommaa laittaa ihmisiä, jotka ei ole ikinä tehnyt tollasta. Ja sit siellä on 6 ihmistä vastassa, vai monta siinä oli. Niin toihan niinku, päivänselvähän se on, ettei se näytä samalta kuin mun eilisessä Instagram-storissa. Niin. Mutta minkäs ei se siis... Totta kai on niinku kiva, että se on tässä tollainen aspekti ja pääsette tekemään. Ja sitten tietysti ehkä on... No ehkä ne hakee, mä aloin miettiä vaan sitä, että mitä ne tuolla hakee, mutta ehkä ne hakee nimenomaan sitä, että ne yrittää lukea, että kuinka nopeasti osannut nyt soveltaa tohon asiaan sitä, mitä aamulla opettelitte siellä niin kuin, vähän niin kuin LVI-olosuhteissa. Että ehkä niin kuin sitä sisäistämistä, sitä, että annetaan vähän painetta, sitten vähän räjähtelee, sitten vähän ammutaan, sitten on se tavoite, mikä on se salkku, että unohtuuko kaikki ohjeet, mitä on puhuttu. Nyt ehkä tämä on sitten tämmöinen asia. Me muuthan, ne jotka oli vuorossa, niin ne oli toki siellä. Muut otti sillä aikaa autossa. Joo. Isossa sellaisessa autossa oli sen toinen ja mä olin siellä ihan takarivillä. Meillä oli siellä autossa kuulokkeet päässä, niistä tuli klassista musiikkia repeatillä, samoin biisejä. Ja ihan sika kauan piti odottaa siellä autossa. Joo. Kyllähän tuossa kestää aina, kun sitten resetataan toi toiminta ja kaikki. Mutta joo, sellainen oli tää 7 jakso ja 8 jakso, se tulee olemaan kyllä aika hauska. Noniin. Mä sanon nyt kun tää jakso on tullut ja Ruutu Plus-tyypit on niinku nähnyt jo sen jakson, niin mä veikkaan, että siitä saattaa jo niinku tässä vaiheessa olla jotain klippejä näkyvillä jossain, koska siinä on meemiarvoa siinä jaksossa. Mut joo, ei mitään. Kiitos taas tästä jaksosta ja me nähdään ihmiset seuraavassa jaksossa. Pistäkää video tykkäys, tilakkaa kanava, ottakaa se Lemmy IG haltuun, niin näette noita sotastoreja välillä ja muuta. Kiitoksia. Kiitos. Nähdään. Moro!